Jos se joulumieli ei ole sinne sydämiin vielä päässyt puikahtamaan tänä vuonna, niin tämä kappale olisi vähän niin kuin teille. Tämä on Santa Claus Blues ja tässä on sellainen ikävä tilanne käynyt, että joulupukki on mennyt unohtamaan tämän henkilön osoitteen aivan täysin ja siellä nyt sitten joulupäivänäkin vielä ihmetellään, että missä se joulumieli on, että sitä nyt etsitään 20-luvulta tämän kappaleen. 1900 on alkuun. Niin kyllä, melkein 100 vuotta jo tulee kautta. Pork chops or tenderloin.